No hei rakkaani. Lähdetäänpäs tässä käymään taas tämän hetken energioita, että tässä ollaan kyllä jä, on jännää ilmassa. Ja se mitä tässä, tähän alkuun sanonut, että itse on vähän sellainen niin kuin, olo, että on niin kuin, kahdessa maailmassa sen takia, ihan fyysisesti senkin takia, koska mulla on oikea korva, tää, niin se on ihan tukossa. ja se, että mä oon tosiaan tehnyt kaikkeni siihen, että mä oon huuhellut sitä ja laittanut mikä se on? No siis semmoista valmistetta, en sano mitään valmisteen nimeä tässä, mutta eli tavallaan siis olen tehnyt kaikkeni, mutta se on edelleenkin, kunnes mä oon tajunnut, että se on todennäköisesti tässä. Sitten lähdin kyselemään siis, että korkeammalta minältä kvanttikentästä oppailta, korkeammalta minältä auttajilta, tähtiauttajilta, että missä mennään. Ja sen seurauksena olen tässä. Ja myöskin tässä oli vielä sellainen, että mun kännykkäni oli aivan juntturassa aamulla. Ja se oli niin, että se ei reagoinut mihinkään, ei minkäänlaiseen kosketukseen. Ja mä en edes muistanut, miten se niin kuin uudelleen käynnistetään, kun mulla on sellainen, mä käytän semmoista pikanäppäintä siihen uudelleen käynnistykseen. Ja se oli niin kuin, se pikanäppäin oli sekään ei toiminut. Se ei ole minkäänlaista elämää muuta, kun se oli niin kuin auki koko ajan. Ja no, se selvisi se ongelma, että mä otin selville, että miten se uudelleen käynnistetään niin sanotusti manuaalisesti. Ja asia on sinänsä kunnossa. Missä ajassa me ollaan nyt tässä hetkessä? Niin kuin tätä maan aikaa, niin me ollaan 27. päivä huhtikuuta 2026 ja kello on 6.27. Olen käynyt myöskin maadottumassa tuossa pihalla ja mulla on myöskin solarplexuksen, eli siis tässä kohtaa. Taas on muuten uusi yöpaita. Tai siis ei uusi, mutta siis se uusi yöpaita. Niin solarin kohdalla on sellainen, niin jos mä oon ihan rehellinen, niin mulla on vähän sellainen, niin kuin, ei kovin kaukana ole, että oksentaisin. Mutta se, että kun meillä on näitä fyysisiä oireita, mitä tahansa ilmenee nyt, niin se just, että ymmärrys siitä, että pohjalla on aina energeettinen syy. Eli se on aina energeettinen. Ei ole koskaan pelkästään fyysistä oiretta. Ja se sitten on jokaisen itsen mahdollista ottaa selville, mistä tämä johtuu. No, se mitä mä oon saanut selville noin niin kuin meitä niin kuin koko maapallon väkeä yhdessä, niin me ollaan nyt sellaisessa kohdassa, niin kun maapallo liikkuu auringon ympäri ja se liikkuu myöskin, siis linnun rata liikkuu avaruudessa ja itsessään tämä linnun rata liikkuu nyt avaruudessa sellaisessa kohtaa, missä on niin kuin tavallaan sellaiset, sanotaan niin kuin energiat, jotka niin kuin vähän niin kuin muuntaa tätä meidän todellisuutta. Et voi olla tällaisia ihmeellisyyksiä. No, nämä ei ole mitään puhelinlukossa, korvalukossa, joo, ihan ja keskivartalo reagoi, joo. No on ihan piece of cake, noita voi olla milloin vaan. Mutta sitten voi olla sellaisia ihmeellisyyksiä nyt tässä kohtaa, että todellisuus, että voidaan sanoa,
jopa niinkin, että me ollaan vähän sellainen, tässä tulee sellainen, että se ei ole me ei olla missään mustassa aukossa, mutta me ollaan samanlaisessa atmosfäärissä, ehkä 1/10 tästä, ja että siinä pystyy tapahtumaan ihmeellisyyksiä meidän todellisuudessa, sellaista, että tietenkinhän me jokainen valitaan omat aikalinjamme, me tehdään näitä valintoja koko ajan, mutta tämä on sellainen, joka on olemassa ja niitä muutoksia tapahtuu ja ne voi olla sellaisia, että ne voi sivuuttaa, jos ei ole läsnä elämässään ylipäätänsäkään, niin ei ehkä huomaa silleen, että jos ajatellaanpa vaikka tiskikone, sulla on tiskikone ja siinä on ne tietyt napit ja yhtäkkiä sä oot aina tottunut, että se käynnistysnappi on siinä vaikka vasemmalla, niin yhtäkkiä sulla onkin se tiskikone sellainen, että se käynnistysnappi onkin siellä oikealla. Voitaisiin sanoa, että aikalinja on muuttunut. Joo, mutta tämä on tämä on mix of timelines, eli tämä on aikalinjojen sekoitus tässä kohtaa. Eli ne miksaa ja tavallaan se voi olla myöskin niin, että okei, sulla on se tiskikoneessa tänään, se on vasemmalla näppi, ja kohta se on oikealla, mutta sitten se voi olla yhtäkkiä taas siellä vasemmalla. Ja se ei tarkoita mitään, tässä pitäisi huolestua, että okei, että oi, mä palasin taas sinne mun vanhalle aikalinjalle, että enkä mä olekaan siellä mun korkeimmalla tämänhetkisellä aikalinjalla. Ja tämä tosiaan liittyy siihen, että näitä aikalinjoja kollapsis. Joo, eli nämä aikalinjat supistuu, romahtaa, niin sitten tapahtuu tällaisia hassuja juttuja. Ei kannata huolestua. Joo. Olisiko muuta tästä niin sanotusta avaruudellisesta miljööstä, jota meille haluttaisiin nyt tässä kohtaa tuoda? Niin, no ei muuta kuin se tavallaan semmoinen suvaitsevainen katse itseen siinä, mitä on elämässäsi ja olemisessasi tapahtuu nyt, että ei kannata ottaa kierroksia eikä pultteja, vaikka tapahtuisi jotain outoa. Esimerkkinä nyt tämä mun korva. Eli älä Marjut ota tästä pulttia. Marjutti hänen ei kannata ottaa tästä pulttia, koska tämä korva tulee aukeamaan. Ja se on nimenomaan se, että jollain lailla kaikki on murroksessa. Kanavointi on murroksessa, ihmiskeho on murroksessa, ihmiselämä on murroksessa, meidän paikkamme avaruudessa on murroksessa, meidän asemamme avaruudessa on muutoksessa. Ja tässä kohtaa me ollaan niin tällaisessa kulminaatiopisteessä, jotta ihmiskunnan tulevaisuus on sellainen, että se muotoutuu näinä hetkinä. Ja jos me ei ja aikalinjojen valinnat ja kaikki nämä, mutta se, että jos me tässä kohtaa heitetään kirves tavallaan kaivoon, taikka heitetään se semmoinen, että okei, tämä menee ihan väkiste päin puuta. Tämä menee, eli tavallaan tällainen asenne nyt, sille ei ole nyt kysyntää, vaan enempikin se ymmärrys, okei, tätä tapahtuu, joo, mitä tämä mulle kertoo, edelleenkin nämä kiinnostuneisuus tässä hetkessä siihen, mitä tapahtuu oikeasti. Että tavallaan, että vau,
tämä on sitä muutosta, että kun mulla on tämä tässä näin, vaikka tämä korva nyt esimerkkinä, kun se on tässä niin läsnä, niin ei hyvänen aika, se on, kyllä se tästä, ja se kertoo mulle, se on tähänkin mennessä saanut minut tähän, että minä olen tässä, että minä tässä näin. Tässä nyt tuon tätä meidän yhteistä asiaa tässä näissä energioissa. Tuon sitä tässä. Se sai minut tähän. Eikö ollut mahtavaa tämä korvajuttu? Joo. Ja mitä muuta meille tässä hetkessä? Se, jos rakas, sinä olet tehnyt asioita eri tavalla, jos olet tehnyt taidetta eri tavalla, se saattaa nyt tässä hetkessä muuttua, sinä rupeatkin tekemään aivan. Jos olet maalannut oikealla kädellä, saatat rupea maalaamaan varpaalla tai vasemmalla kädellä, tai tekemään sellaista, että mitä ihmettä, tämä on niin kuin, tämä ei ole sellaista, niin kuin, että me oltaisiin jossain hurmoksessa ja otettaisiin sitä ihmettä, vaan se on enemmänkin, se on hyvinkin, nämä on niin kuin hyvin konkreettisia asioita nämä, mitä tässä nyt tapahtuu. Ja nämä on tavallaan sitä, sanotaan aikalinjoja leikkiä, ja se näyttää myös meille sitä, että tämä meidän todellisuutemme, sellaisena kun olemme sen aikaisemmin kokeneet, se ei ole fiksattu. Se ei todellakaan ole kiinteä liimattu siihen vanhaan, vaan se todellakin on muutoksessa. Nämä kaikki pikkujutut näyttää sitä, pienet ja isot jutut näyttää sitä, että mitä tapahtuu. Ja nimenomaan myöskin sitä, että kehomme ei ole irrallinen tässä muutoksessa, koska se tapahtuu nimenomaan tässä kehossa, ja tämä on se kosketuspinta, missä asiat koetaan, ilmennetään vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Se on nimenomaan, tämä on se. Ja kun se on tämä kapistus, niin nyt ei ehkä ole se paras hetki sellaiselle, että lähdemme rellestämään ryyppyreissuja ja käytetään roskaruokaa pilvinpiveen, vaan ehkä sillä keventämällä kaikkea sellaista, koska keho on 1/3 tästä eteenpäin eteerisempi. Ja se on sitä eteerisempi, mitä lienee tällä eteerisemmällä tarkoitetaan tässä kohtaa. Kevyt, pärjää vähemmällä unella, pärjää kevyemmällä, voi paremmin keventämällä, puhdistamalla. Edelleenkin tässä on se divine order, eli jumalallinen ohjaus, jumalallinen lempeä virta tässä muutoksessa. Ja me voimme edesauttaa sitä olemalla, auttamalla kehoamme näissä muutoksissa. Sinä tiedät sen ehdottomasti parhaiten, mikä on oikein. Kohtaat kadulla vanhan ystäväsi, joka sanoo, että oi kun minä olen ostanut tätä
uutta lääkettä, sen nimi on se ja se. Ja kun minä olen, siis se on joku, vaikka, leikitään vaikka, että se on joku luontaistuote. Tällä minä olen kyllä nyt niin kuin lähtenyt voimaan todella paljon paremmin. Se ei tarkoita sitä, että tämä ihana luontaistuote, mikä tässä on, mikä hänelle on ollutkin erittäin hyvä, juuri se puuttuva lenkki siinä kohtaa. Se ei tarkoita sitä, että se sopisi sinulle, rakkaani, tämä sama aine, vaan sinä ehkä hyödytkin täältä jostakin toisesta muutoksesta elämässä. Ehkäpä vaihdat sen ruokasuolan, sen vanhan ruokasuolan terveellisempään, jossa on mineraaleja enemmän, luontaiseen suolaan. Emme mainosta tässä minkäänlaista, vaan sinä tiedät. Ja nämä tipahtelevat, nämä niin sanotut luontaiset avut, energiat, koska kaikilla on oma energiansa, joka sopii siihen saumaan, mikä sinun pyörässäsi liikkuu, niin nämä avut tulevat sinulle. Taas sanotaan kuin Manulle illallinen. Ei tarvitse olla siitä huolissaan. Se tapahtuu. Se tuodaan useampaan otteeseen, jos se on sinulle, sinun olemisellesi tässä kohtaa ensiarvoisen tärkeää. Lempeää hoivaa sinua kohtaan, itseäsi kohtaan. Lempeä olemista. Näillä mennään tässä kohtaa, tässä ihmeellisessä avaruudellisessa ajassa, jossa maapallo liikkuu linnunradan sisällä. Edelleenkin se sisäinen tietoisuus on sinun suojasi. Se, mitä päässäsi liikkuu, minkälaiset ajatukset, tietoinen niistä. Kyllä. Tähän loppuun sanomme vielä, että rakkaani, sinulla on se väripaletti siellä. Ja siinä on monenlaisia sävyjä. Siinä on ne kirkkaita. Ihania punaisia, vihreitä, keltaisia, kaikenlaisia ihania sävyjä. Mutta jokin lähellä se, joka on pientä kiusaa tehnyt, jolla ei ole voimaa sinuun, kun ymmärrät, kuinka pieni hän on, kuinka paljon hän haluaa viedä energiaasi, haluaa alentaa sua, haluaa käyttää sinun energioitasi, alentaa energioitasi niin, jotta hän pystyy niitä käyttämään hyväkseen, koska hän ei pysty itse elämään, tuottamaan, vaan sinä jumalallisessa voimassa voit tuottaa energiaa niin paljon kuin atomipommi, kun olet täydessä voimassasi. Atomipommin määrä, se on itseään lataava akku siinä vaiheessa, kun olemme täysin omassa voimassa ja säteilyssä. Tämä jokin, joka on näin pieni, ja sinä olet näin, sinä et edes mahu tähän ruutuun, sinä olet niin iso, ihan, ei näy, kato, ei riitä, kato, hän on näin pieni. Hän on siinä. Ja hän tarjoaa sinulle koko ajan siitä välipaletista näitä. Tuossa on harmaata, tuossa on mustaa, tuolla on
mustan-ruskeeta, että eiköhän maalata näillä. Hän yrittää koko ajan, eiköhän maalata näillä. Mutta haluatko sä maalata näillä väreillä? Epäilemme, ettet halua, vaan sinä haluat ihania. Täällä on sitten keltaista, kultaista, sinistä, vaaleanpunaista, violettia, punaista, kaikkea ihania väriä. Käytetään niitä ja maalataan just sellaista, kun me halutaan. Jos me halutaan värittää se koko sivu harmaalla, sekin on se, mutta me ymmärretään, että mitä me tehdään. Eikö niin? Ollaan tietoisia. Joo, rakkaani, kiitos, että olit tässä. Ihanaa siunauksellista aikaa meille kaikille. Ja ihanaa siunauksellista aikaa meille kaikille. Me olemme kaikki tässä yhdessä. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Joo. Hop, hyppään pois tästä. Hyppään pois tästä. Hyppään pois. No niin, moikka moi, moikka moi.